Täällä oli aivan helteenomainen keli. Sadetakkikauppias teki tiliä sitten vähän sen jälkeen ja molemmat ovat saaneet varastonto sellaisen kuntoon, että kumpaakin tavaraa taas täältä löytyy. Me ollaan tämän päivän aikana saatu nauttia täällä jo monenlaisesta hyvästä ohjelmasta, eikä se tästä sitten ainakaan huonone millään tavalla, kun katselee, ketä tuolla takana on. Kysymyksessähän on afo-improvisaatiota, mitä tässä ruvetaan nyt tekemään ja mitä se sitten oikeasti tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että minulla on esimerkiksi ojennettu tuollainen musta hieno huopahattu, joka on täynnä aforismeja. Yksi kerrallaan niitä sieltä sitten nostelen ja luen, mitä siinä lukee, samalla myöskin kuka tämän aforismin on kirjoittanut ja sen jälkeen nämä selkulaiset näyttelijät, ketkä täällä takana on, heidän pitäisi improvisaatioteatterilla tuoda julki tämä kyseinen aforismi ja esittää se teille. Täällä on mukana improvisoimassa Henrikki Heurlin, Essi Himberi, Jussi Jätinvuori, Jere Raitanen ja Sini Sarmasto. Lähdetäänkö me liikkeelle? Aika vähän tuli aplodeja ton kokoisesta porukasta, mutta ehkä niitä tulee tässä huomattavasti lisää päivän mittaan. All right. Minä toimin täällä ikään kuin onnettarena. Heillä on myöskin sitten sellainen mahdollisuus näyttelijöillä täällä, että jos se tuntuu aivan mahdottomalta tämä aforismi improvisoida näyttelijän keinoin, niin he sanovat siinä kohtaa sitten ohi. Ei haittaa, noita on melkein 30 000 noita aforismeja tuolla, että kyllä niitä piisaa, että varmasti joku osuu kohdalle. Lähdetään liikkeelle. Katsotaan mitä täältä tulee. Tämän on kirjoittanut Virpi Alanen ja se menee näin. Jos jotain haluat kasvattaa, kasvata optimisti ja anna sen villiintyä. Ja luetaan vielä uudestaan, aina kaksi kertaa. Jos jotain haluat kasvattaa, kasvata optimisti ja anna sen villiintyä. Enemmän kuin nappiin. Seuraavan aforismin takana on Lauri Kerosuo. Digi-TVn ansiosta näemme entistä tarkemmin, kun joku ansaitsee autiolla saarella miljoonan. Digi-TVn ansiosta näemme entistä tarkemmin, kun joku ansaitsee autiolla saarella miljoonan. Ja vielä jaksaa! Ja vielä 10 metriä pihaaja varressa ja hän on voittanut kultaisen koskemattomuuskatsaan, jonka jälkeen hän ehkä voi voittaa urheiluauton ja jonka jälkeen jos vuoresta kiipeää vielä selviää 3 päivää syömättä, niin hän sitten voittaa miljoonaa. Se oli aika tuttua tavaraa tuolta reality showsta. Eeva Kyyhkynen on seuraavan
jutun takana. Sitoutuminen on vaikea solmu. Sitoutuminen on vaikea solmu. Terve menoa hääkeikalle tänä iltana tämän jälkeen. Toi oli seuraa ennakointia sitten siitä. Ja Torsti Lehtinen on kirjoittanut seuraavaa. Syleilemme toisiamme kuilun yli. Jos irrottaudumme, putoamme. Syleilemme toisiamme kuilun yli. Jos irrottaudumme, putoamme. Paikalle, jos ihmettelette, mitä täällä tapahtuu, niin aforismitekstejä täällä vedetään hatusta ja Selkun sauvolaiset, alunperin sauvolaiset näyttelijät vetävät niistä sitten improvisaatioteatteria. Eli täällä luetaan aina tämä aforismiteksti pari kertaa ja kuka sen on myöskin kirjoittanut ja siitä se lähtee. Seuraavan tekstin takana on Virpi Alanen. Jos synnytät kysymysmerkin, olet jo arvokkaan epäjärjestyspesueen isoäiti. Jos synnytät kysymysmerkin, olet jo arvokkaan epäjärjestyspesueen isoäiti. Se on paha. Mikäs? Siis mitä? Nyt on kyllä semmonen, että